Terve, minä olen Laura ja minä valmistan erilaisia laukkuja, kukkaroita ja pussukoita. Mun laukkuvalikoimaan kuuluu eri kokoisia pikkulaukkuja. On kännykkälaukkuja ja sitten on vähän tilavampia laukkuja, mihin mahtuu sitten kännykän, kukkaron ja vaihteen lisäksi vaikka silmälasikotelo. Ja kuosivaihtoehtoja löytyy paljon erilaisia. Ja kaikissa minun laukuissa on pitkä säädettävä olkahihna, eli ne käy sitten myös isoille sekä pienille. Pussukoita mulla on esimerkiksi penaalit ja kukkarot, mitkä sitten on näppäriä pikkutavaroiden säilytykseen, esimerkiksi korteille ja kolikoille, kynille, puikoille, koukuille. Ja minä valmistan itse kaikki tuotteet alusta loppuun saakka. Minä tilaan kankaat, suunnittelen laukut, leikkaan, ompelen, viimeistelen ja myyn, eli teen kaiken itse. Ja sitten näistä materiaaleista sen verran, että minä tilaan kaikki laukkumateriaalit suomalaisista tukkuliikkeistä. Ja kankaat, mitä käytän, on kaikki Ökotex-sertifioituja, eli se tarkoittaa sitä, että ne on värjätty ilman myrkkyjä, eli ne ei ole haitallisia ihmisille, eläimille eikä luonnolle. Ja oikein lämpimästi tervetuloa tutustumaan tuotteisiin. Moikka!